Niin, sen takia mä ostaisin mieluummin housut eka, kun paidan, koska No ne mä sain housut ne on molemmat kaunit. yhtä aikaa. Miksi sulla on niitä housuja? Onha! Aha! Mitä vittua? Ai no jaa, okei! Okay. Ai jaa, sulla näkyy, että mulla ei oo niitä. Kyllä mulla on. No ilman kos. Mä ihmettelin, että mitä sä oikein selität? Reaktiot ovat kuin salamanterilla. Koska salamantereilla on tunnetusti hyvä reaktiokyky. No salamanteri, niin pakko. Salamanteri. En osannut sanoa sitä oikein. Mikä se on manteli? Salamanteli. Se on salainen manteli. Se on se, mikä siellä puurassa. Se on se salamanteli. Kaka. Mikä mau se oli? Se oli feikki mau. Vähän erilainen mau. Asema. Mistä nyhden nimi on asema? Eiku nyt se lähti pois. Se asema. Asema lähti. Ei lähtenyt juna, lähti asema. Anteeksi, miten asema lähti? Oi, oli hyvä. Nyt on sulkapapapaa ja räjähdyspapapaa ja hevosen kenkäpapapaa ja kilpipapapaa ja jäämammo. No mitä tää yks selittää? No mitä vittu? Mitä tää selittää? En taju mitään. Se ei nyt pitää tulla tulkkaamaan mitä toinen sanoi ja mitä toinen... Täh? Joo. Mitä taju mitään? Onneksi kerännyt juua mitään. Kauheen tärin. Tuli joku kofeinin yliannostus. Siis oli vaan tällä ei. Vaan yliannostus. Niin. Oh my tosi god. Tärisee nyt. Mikä? Maha. Mun maha tärisee. Maha pärisee. Kaikki pärisee ja tärisee ja kaikki. No ihan sama, nyt maistuu kumminkin aika samalta. Mikä maistuu? Alkoholi ja edi maistuu samalta. Mikä? Eiku ei ne... Alkoholi ja edi. Joo, viina ja edi maistuu samalta. Ei mitään eroa. Mäkin mä sieltä, mitä edi saa siellä. Ois aika hyvä, mutta ei maistu. Ei, se ei olis kyllä hyvä. Okei, se ei ois kyllä kovin hyvä oikeesti. Mä en jois siinä vaiheessa edet. Mutta joo, energia ja alkoholi. Eiku! Energia ja alkoholi. Energia, juoma ja alkoholi sopii hyvin yhteen, vaikka se ei vissi oo kauhean terveellistä. Siis mitä? Mie en kuulu mitään muuta kuin energia ja sit kuulu naurua. Niin mä sanoin, että vahingossa. Mä sen sanoin eka, että energia ja alkoholi. Mä en sekaava. Ja sä jatkoit sitä jotenkin. Niin, että energia, juoma ja alkoholi sopii yhteen. Missä on Sari? Röyf. Ei se muuten, ei se olisi ihan tarvii. Ai, se siellä tapahtuu. Mä otin just vauhtia. Kauhee huuta. Mä laitoin just mun kaviot ja sitten tuli jäädä. Miten sä laitoit sun kaviot? Mun kaviot? Töihmättä. Mun hevosen kinkä. Kaviot laitoin. Anu, älä töni! En mä töninyt mitään. Ota siitä, saatana. Saatana! Ota siitä, saatana! Ui! Jaksi siinä tai vaan! En jaksa! Jes! On vähän vaikeuksia, mutta selvisi. Ai, no mitä teille koko ajan? En saa hypätä, enkä näe mitään ja kaikki on huonosissa. En voi hypätä ja kaikki nyt vielä, saatana vittu! Mä sanoin! Sanoin, että ampukaa, niin ammuitte jo täällä ensin aamalle. Onneks on toi armori, niin ei sattunut. No, paina! Se on silleen vittu. No, paina! Oh my god. Ja sit, oh ei noi, ku tolle. Kaikki vilkuttaa, silleen hei. Miten se menee se laulu, kun ne
jotain kolme korppia istui laudalla, silivatiseilaa. Varista. Menee? Ei tää niinkään korppia. Varista. Oliks ne varisia? Istuin ne varisia. En mä tiedä. Eikö, se oli kolme jotain. Oli se varista kai. Kolme varista. Istui aidalla. Eikö silivatiseilaa. Eipäs! Mitä? Onpas! Tuu silmäti seilaa, ihan varmaan! Tapella tästä Vitu sama! Ei ole! Pienet sammakot, pienet sammakot! En. Joo. Haluun tällaisen hevosen oikeesti siilillä. Ai niin, mä en kattonu sitä. Meen mun eteen, niin... Joo, mä en juoksen kärjessä, mutta sä oot liian nopea. Nyt mä oon sun takana. Mikäs? No, Nina, lopeta. Noniin. Näetkö? Joo. Ole hyvä. Näin. Nyt voin ampua sinulla. Kene mun eteen? Mä haluan katsoa sen hevosen. Odota vähän aikaa, niin vielä. Okei, nyt on hyvä. Nyt mä sain tähdättyä sen. Mustaleima. Joku vitun valio mustaleima. En tiedä mikä se on. Siinä on semmonen musta lierihattupäinen äijä, mensanörki. Se on juustomerkki. Se on juustomerkki. Se on semmoista varpaan välijuustoa. Niin. Se on semmoista, siis varpaan välijuusto tarkoittaa semmoista, joka haisee vitun pahalle. Mut maistuu ihan. No ei se haise kauhealle. Itse haise kauhealle. Aika tärkeetä. Iskä sanoo aina niinku varpaan välijuustoksi, ja sit mä en koskaan usko, että edes maistaa pienää, koska mä luulin, että se on oikeesti varpaan väliin, se on ollut juustoa. Just. I hate you so much. Ole hyvä. Olen venäjäläinen lintu. Venäjäläinen. Se on venäjäläinen. Ei venäläinen, sekin idiootti. Miten se on venäjäläinen? No ei oo norjalalainen. Ei se nyt. Norjalainen. Suomalalainen, suomilainen. Suomalalainen. Mitä paput ees on? Paput! Paput! Ei se oo paput! Se on pavut! Ei herra jumala. Paput! Kuulosti niin tyhmältä. Paina. Mun boosti meni kesken, kun annoit minulle jalan. Annoit jalan. En tarvii jalkoja. Ei niitä tarvii. Paras skype-merkki Young Anal, joo. Mitä vittua? On BSS:n tän Anna Young Ridin skype-nimi. Young Anal jäljellä mitäis. Ammo sut saatana tulee. Mä olin niinku saatana tulee. Joo mäkin tulasin, et hä? Ei taas!